No niin, se on tervepä terve taas kaikille ja se on Tommi Kengi tässä ja kiitos kaikista pyynnöistä, mitä olet sanonut, mitä mä voisin pelata. Ja tällä kertaa me nyt tätä sellaisen pyynnön kuin, että tällä kertaa me pelataan Dota 2, kuten näkyy. Ja pelaan tätä hyvän ystävälleni Loreleron kanssa, joka pelaa hahmolla Banana 2003. Joten eiköhän lähdetä. Minkä ottaas? Minkä sankarin ottais? Meepo. Otetaan putke. Näin. Tää on niin kiva sankari tää putke. No mä tarkistan, että onks tää ääni tässä oikein. Asetukset. Joo. Kaikki on hyvin. Kaikki hyvin. Eiköhän aloiteta tämä hassun hauska peli. Jota pelaa lihavuorella nimellä Putke. Vasta vähän enemmän näitä Clarity-potioneita. Hyvä. Enää sulle ostaa enää. Sulle ei niitä ollenkaan. Vähän lakata. Vähän huono net, koska ei ookaan. Mulla ei lakaa paljon ollenkaan. Ei tästä tarvitse. Mut mä en tiedä, että niin lakaako sitten tämä kuva tässä. Joo, tässä kun me odotellaan tätä, että tää peli alkaa, niin me puhutaan varmaan tässä koko pelin ajan pelkkää paskaa. Katsotaan, onko tää rune. Mä otin rotin ekaks. Siellä on näkymättömyys, mä otan. Sulla on Stiflin Daggeri, mulla on rotti, niin me voidaan heti hommata yksi tappo. Tapetaanko Rager? Tapetaanko? Saadaan heti se ensimmäinen tappo. Mut pitää... Oota just siinä, nyt pysy siinä. Älä mene yhtään lähemmäs, se näkee sut muut. Idiootti. Nyt mennään. Stiflin Dagger. Noi, hyvä. Nyt ylös. Toi seuraa mua. Hei, tapetaan tää kriippi. Tapa se! Leveli jee. Toi näkee meidät. Se näkee meidät. Ai. Nyt. Sauri makki vähän liian. Tauveri osuu siihen pari kertaa, monta kertaa. Se on tappo. Mä saan sen. Tule pois. Hyvä, mä nassistin. Mä oon saanut jo 2 latausta Flash Hippiä. Mä sulle... Tango. Kato toi vihreä ryhmä. Aika kiva. Toi Chaos Knight tapetaan sitten seuraavaksi. Mulla on huukki level 2. Kato toi mun antama tango, jaettu tango. Oho. Se vihreä rusina. Rusina. No kato. Mä astin itselleni potionin. Jee, kato. Mä saan elämään näin nopeasti.
Mäkin käytiin sen potionin. Mä menen tonne, mä menen tänne hukkaamaan ton Chaos Knight. Jos saan. Se on pakko se Chaos Knight. Katsotaan kuinka lähelle se tosta tulee. Leonin mä saisin. Se on kuollut. Mä otin Flash Hipin, niin saa lisävoimaa. Mä otan ne bootsit. Onneksi mulla on näitä potioneita hyvin, niin tästä milloinkaan lähtee. Hei, mä voisin ottaa ton potleen. Se ei yhtäkkiä taas teleporttaa. Se teleporttaa ihan helvetin nopeasti. Tänne takas. Mä menen tänne. Mullakin lakaa, koska tää yläkerros on niin huono netti, että tää on niinku aika huono. Leoni on helppo tappaa. Niin, kun lähdettiin tänne salakaupalle, niin putkalla seis siinä vain. Nyt on yö, niin ne ei näe me. Mä just tästä, ne ei näe mua tästä. Se on hyvä, kun tää yö on, niin. Ja se on niin eppinen musiikki tästä tovassa. Oh. Hei, mä menen tänne. Täältäkin voi huukata. Mutta ei yllä. Ei yllä, ei yllä. Tästä yltäis. Odotas hetki, mä saadaan nopeita ääniasetuksia tuolta. Ko? Mulla on vielä yksi potioni. Mä saan manaa nopeammin mitä sä. Your Onko middle tää tower kolmas is käyntö, under kun me attack. yritetään? Ei kun 4. käyntö, kun me tehdään tätä. Joo. Ei juo. Ootas milloin vois huukata. Milloin tästä? Ei vieläkään oo rangen sisäpuolella. Ei ottani vieläkään kantamaan siihen. Bottom is missing. Nyt Tiny on alhaalla. Hitto. Mitä hittoa? Ei Tiny alhaalla oo. Miksi tää Tiny sitten sanoo bottom is missing? Vaikkei se oo alhaalla. Sano. Yes. Tiger Hunter, se joo. Tuu jo saatana. Ja mä katsoin, että sä tosiaan on piakseen. Bottom is missing. Or fly it. Mulle vieläkään tullut, että Yes. sarja Your top tower is under attack. Mulle just tuli killing spree. Bottom is missing. Mulle ei tullut vieläkään. Your top tower is under attack. Mä saan. Double damage. Mä saan. Hui vittu, mulla on vähän elämää. Mä saan. Yes. Mulla on 45 elämää enää. Mä tarvitsen tän botlen. Mä käyn peistis. Älä käy, kun sulla on kaikkea noita. Many thanks. Älä käy peissis, kun sä saat manaa nyt. Right. Mä saan botlen. Bottom is missing. Miks tää Tiny sanoo, että bottom is missing? Ei kun se on toi Tiger Hunterin ääni. No ei kun Tinyllä on ihan sama ääni. No niin onkin. Älä kakkaa. Ei! Sitten kuolee! Ei! Juma. Chaos Knight meni alas, kun se ei pärjännyt täällä. Cam. Nyt kato, mulla on botle. Titeri. Double kill. Right. En osaa sen botlen. Olisikohan muukin hommata botlen? Hei, ei, kun mulla on jo botle. Et sä tarvitse botlea. Mä tarvitsen. Olisiko täällä rune? Ei oo. Vittu. Mun on huukki on level 3. Mä oon selvittänyt tän hyvin. Vois huukata Lionin. Minä
ja sinä Your ollaan tehty middle kaikista tower eniten is under tappoja. attack. Kato, minä ja sinä ollaan vaan tehty. I Hei, nyt se on tuolla, mihin sit saa hyvin huukattua. Nyt se on tossa. Siitäkin saa. Toi oli feili. Mä menen katsomaan, onks tää runea. Kun saattaa olla, että siellä on. Yes, palautuminen. leave this bit for later. Lovely. Wait me. Niin mulla on palautuminen. Toi putke nyt vaan sanoo, että thanks. Heading out. Mulla ei sano, lovely. Ja kyllä niin se sanoo. Kaos. Let's get into it. Rivikku. For a chopping block. Look, bloody creep. Vittu, melkein sain sen. Ole kuuleskas sitä. Hei, tapa noi please. Mä tartten, Bottom is missing. ei kun et sä saa niitä Coming tapetuksi. friend. Tuu tänne ylös. Tuonne tänne. Tai no antaa noin. Hi, hi. Tää rahaa täältä. Nyt mulla on regeneration. Snipen Middle is ampumiskuulla. missing. Good Missing idea. top. Nyt mulla on kaikki täysillä taas. Ja sitten potleskin näitä latauksia. Anna niiden olla. Right to it. Katsotaan, jos mä saisin tän Leonin huukattua. Tai taas Chaos Knight. Yhtäkkiä se on lakauppa. Bottom is missing. Joo. Ja ettei sitä vaan. Koska Leonia muutenkään voi. Bottom is missing. Huukki on taas uusi leveli. Katso vähän asetuksia, kun tässä ei ollutkaan puu. Nyt Leoni. What is missing? Mut se on noiden creepiessä, niin mä en sitä saa. Mennään vaan suoraan sen luo. Tuu! Nyt kuulosen on stoppu. Hehehehe. Tän on pakko laittaa tupehen, eikö? Nyt menee näin hyvin. Good idea. More like that. Tää on kyllä raju tyyppi tämä Ponttomassa. Kauhean verisuhke lentäys. Coming friend. Katso nyt tää hauska. No niin kun se halkaisee sen pää. Niin totta kai se ottaa kippejä. Your middle tower is under attack. Whatever. Kivulle, koska se vaan siinä hei. Sniper lahtasi pelaajan Razor. Your middle Mä tower katsoin, jos is olisi under rune attack. taas täällä. Tulla hyvä. Radiant structures are fortified. Katsotaan nyt. Ei oo, katsotaan jos se on tää alhaalla. Tower is under attack. Your Täällä on middle kaikki tossa tower has keskellä. fallen. Yes. No melkein paitsi ratsori. Noin tää tehdään. Serve you right. Tuu. It's cleaver time. Näin saa vähän latauksia. Nyt mulla manaa yhteen huukkiin. Kimpeen. Yes. Tuuksä? Ois saatu siellä. No vittu mä oon nopea. Right. Ei tullu runea, vittu. Mulla ei oo manaa ollenkaan sitten. Vittu. Sä yritit. Ketä sä yrität? En ketään nyt kun ei oo ketään tuolla. Forward. Chaos Knight tossa. Your top tower is under attack. Gay Knight. Gay. Mä kuolen. Monster kill. Mä kuolen, en kuole, enää ei mä kuole. Heading out. Kiitti.
Jes, mä sain seipattua sut. Yläfemma. High five. Me tehdään yläfemma. N-Y-T nyt. Otetaan tää magic. Emmekö sä kiiret nopeaa tuolla putkella, vaikka se on niin läski ja tällainen? No kun mulla on nää Tranguil bootsit. Niin, Mä teen sitten Butterflyn ja sitten Battlefurin. Mä otan tän Cloakin, niin saa enemmän loitsuvastusta. Ne on taas kaikki keskellä, ne on taas kaikki keskellä. Tower is under attack. Ihme kyllä mä en oo kuollut kertaakaan vielä. Niin, se on mullekin aivan. Hetkonen, onko se tehnyt 7 tappoa? Right to it. 8, ei juman kautta. Pois tornikiipusta creepit. Ja mulla on vaan 7 Feel assistia the fate. ja 2 tappoa. Mulla on +9 voimaa. Good idea. Tää oli vain, että aiemmin my Kirill. En mä saa Ei! Mennään. Mä oon kuollut. Pakko mennä. Pako. Voi juma, tulee aina kriippiä, missä voi juman kakka. Hyvä mä se pakkoon. Muista, että täällä on se Stormhammeristunni. Tornista ottaa vahinkoa. Oi se lenti sinne. Näikkö? Joo. Ei juman kautta. Ei saamari. Snippi pitää mennä auttaa. Killing spree. Ei! Me ollaan voitettu kumminkin, Snipe on meillä. Snipe. Niillä on 1, 2, 3, 4, 5 disapleja, että niillä on 5 tunnia. Elikkä Chaos Knight vois tunnata, Sven vois tunnata, Leon vois tunnata ja Bane vois tunnata, että voi vittu. Ai. Mä huukkaan sieltä yhden. Ja meillä on 3 disapleja. Jonnen jotta. Tapa se. Tapa toi, pane! Your bottom tower is under attack. Just poke the last of me. You won't look good with an apple in your mouth. Ah! Nyt. Smell the fresh air. Mä sain uusi flash hipin taas. Yes. Tää on muutenkin tosi hyvä tyyppi, kun täällä on toi Cope the Crazy. Niin. Mä käyn kattoo, jos siellä olisi rune. Tekee Battlefield. Mä katsoin, jos tossa olisi rune täällä. Joo. Mulla on tyhjä pottle. Ratson lahtasi pelaan Tidehunter. Ne on taas täällä. Siellä on harhaa. Siellä on tappo. Sorry. Oh, just tuck this under here for later. Yes. Hi. Mä sain siitä rahaa, kun mä olin tarpeeksi lähellä. Stricken out. Varmaan tän päälle 100, 200. Yes. Joo. Mä hän itselleni uuden hiron. This edge is nice and sharp. Se on niinku toisen hiron. Chop chop. Mä kuulin vettä, että Pane sanoi, että dreaming. Hyvä juttu. Yes! Nice. Paljon sulla on voimaa tullut? 26. Waiting in. Aivan nice 2 The enemy's middle tower
has fallen. Olit sä tässä 10? Clear the chopping block. You got it. No olis voinut sanoa, että me nyt olla tässä aivan pro. Right. Tiedätkö minkä mä sain valmiiksi? Hood of Defiancen. No. Oh, Coming through. aivan nice. Hood of Tultiin jo defiance. hakemaan yhden Head jutun. out. Vitsit mä pelasin bottipeleissä Ursalla. Mä tapoin yksin 6-levuina ja Here roskan. I come. No siellä pystyy. Niin mä olin Hei oota, tuu tänne, mä huukkaan. Tuu. Vittu! Coming through. Vitsi tää lakas. Siinä kuului se, että se lentäis ja yhtäkkiä kun se oli tullut sulle, niin sisältä lensi se punkki. Get over here. I'm under attack. Your middle tower is under attack. Ah, I love a good slaughter. Ah, fresh news. Meillä menee aika Object vitsin moving hyvin. there. Piru hyvin menee, eikö? Jep, Ei kyllä noi 3 muuta peliä mennyt aivan näin. ei niin. Aye, aye. Mä hommaan Reaverin seuraavaksi. Täällä alhaalla on joku. Täällä on alhaalla monta tyyppiä, tapetaan ne. You got it. Kei. Yritetään toisetkin kaverit tänne. Joo. Ne meni tähän keskelle sitten heti. Pikku trollaajia. Pieniä trollaajia. Mä katsoin, jos tonne tuli rune. Jos olisi vaikka tuplavahinko. Sitten sä saat se. Here I come. Ei oo tänne ainakaan tullut. Ostan observer-varten ja laitan sinne. Ei kun nää laittaa jo. Aye, up. Mä vastin kaiken varalta, en mä peitti enää myydä. No pistä ne passehen tai anna ne jollekin. Vaikka tälle Tidehunterille. Yes. Anna ne sille. Ei ne muun muassa sitten pysty käyttämään sitä. Forward. Pystyy. The enemy's bottom tower has fallen. Nyt mulla on plus 40 voimaa. Oi juma, nyt ne on alhaalla. Mennään. Perhana. Täällä on harha. Mä otan sen. Toiset käyttää teleporttia, mutta meidän That menee one use it all kävellä at saater. once. Whatever. Your bottom tower is under attack. Nyt mun superhero tappaa ton Beinen. Kato tyn. Radiant structures are fortified. Your bottom tower has fallen. Mun kannattaa mennä pois. Kannattaa mennä. Hyvä tapa. Tapa! Et saa. Down, baby, down. Cut off in me. Boom. Perhanan peppu. Cobra time. Mä saan tällä illuusionilla vähän kultaa. This education shot.
Nyt tapahtuu. Here I come. Your middle tower is under attack. I'm like a bad meal. You can't keep me down. Mä tapan Svenin. You got about bloody time. Fruit me. Helvetit on Panen ulti! Voi juu. Ei! Saatana, nyt tulee turpaa. Vitu huorat. Forward. Sinne meni retkeilyselkä! Saatana. Nyt mennään tappaan tää Paneko ei mitään. Pane mua, Pane. Saatana. Hei, tuu jo! Mennään se tappamaan! Tuu jo! Vitun paska. Ylössä. Homo. Joo, se menee täällä, se menee täällä, se menee täällä. Siellä. Yeah. Mä menen täällä. Minne se menee? Tää mistä mä menen. Päätä nyt jo, Pane, minne sä meet, Pane. Pane mua jo tänään. Melkein! Saatana. Your middle tower is under attack. Sven. Oh! Snipe! Ette kun toi Snipe, jos et tiedä sitten yhtään mitään. Se kuolee! Snipelle voi juman kautta. Mikä idiootti. Sniper! Your middle tower is under attack. Sniper! Your top tower is under attack. Kuolleena voi ottaa esineitä säilöstä, mutta kuolleena ei voi tiputtaa esineitä säilöstä. Make sense. Wet more stones. Force staff. Nyt on helpompi liikkua kaikkialla, kun on Forstaffi. Good idea. Oops, what's that mean? Clear the chopping block. Aye. Oops, what's that mean? Noin, mä katkasin se sarjamurausputke. Toi oli virhe, Pane. Right. Mä pelastin Tidehunterin. Yes.
Coming through. I'll bring the sword to the land. Nää ei tee mitään täällä tää Tinyjä nää! Mitä vittua? Nää ei auta! Your middle tower is under attack. He... Your middle tower has fallen. Joo, mitäs vittua tapahtuu? Radiant structures are fortified. Don't wait for a listen. Hyvä sniperi. Jotakin nyt tapahtuu, kun tuo lollero ei enää oo tässä. Double kill. Tin chopper, tin chopper. Your top tower is under attack. Your top tower is under attack. Good idea. Heading out. Voi vittu, se ei kuollu. Nyt tapahtuu oikeesti jotakin, kun Your cam. toi lollerota katkesi yhteys. Tai jotain. Oh, yes. Jotain nyt tapahtui kumminkin. No niin! Nyt menee hyvin, mulla on 45 voimaa. Tällä on. No joo, okei. Okay. Joo. Right. Joo, moi. Coming through. Jee! Kuolihan se. Slyly. Elikkäs tää lollero, niin se ei voi enää tähän tulla. Sieltä katkesi tuo nettiyhteys. Elikkäs... Mitäs me tässä nyt tarttetaan? Eikä nää pitää myydä. Mä teen Heart of Your Tarraskuja. top tower has been denied. Hyvä. Dinojas sen. Moving quickly. Pian pitäis ton saada myytyä noin esineet tosta. Right to it. Joo, vähän liian vaarallista. On jotenkin outoa nyt pelata yksi.
Jos me nyt saatais tää lopetettua ennen kuin ne lopettaa tän kun saatana. Tää on 4-5. Niin mun pitäis olla niinku nyt saada niinku OP:ta esineitä. Carnage! The enemy's top tower has fallen. Ja lisää leveliä. Näin. Nyt mä saan Reaverin ainakin. Se on varmaa. Näitä ei voi vielä myydä. Yes. Reaveri. Oh. Se antaa 25 voimaa. Näin ja mun elämän palautuminen on aivan OP:tä. Forward! Smell fishy. Tuplavahinko, yes. Double damage! Ei voi vieläkään myydä. Right. Selvä. Vielä on vähän tuplavahinkoa jäljellä. Näin mennään tänne, ne tulee varmasti täältä. Jep. Yes! Yes! Woo! Sinne meni Sveni. Your bottom tower is under Oh! Yes! Your bottom tower is under attack. Woohoo! Plus 53 voimaa. Ja onneksi oli joka... Direct se tappoi mut Your onneksi. bottom tower is under attack. Huukista on hyötyä ihan vitusti. Jep. Ne ei voi puskea ollenkaan, koska niillä on Sveni kuollut, joka on niiden tankki. Se oli täydellinen. Oh. Back to the game. Tää on niinku Your top tower is under attack. näin. Koitetaan saada vähän tapettua porukkaa. Ne kaikki on taas keskellä. Joo. Yes! You're standing still, wanker. Here I come! Coppertown! Smell fishy! Fresh tops! Okei. Mä käyn hakemassa yhden itemin.
Siellä on 2 kuollut, joten me voidaan saada tää torni ja ehkä tuo. Ehkä. Enemmän elämää, jes. Right. Head now. Don't go off half-cocked. What's happening? Forward! Aye, aye. Flash meat! Right to it! Ei mitä? Haista paska! Mitä Voi vittu, tää on homo! Kuuli, vaikka sä pystyt nää tornit tuhoamaan, niin sä et pysty niitä saatana puolustaa hyvin. Kato nyt. Painakaa sitä vittuun. The enemy's top tower has fallen. Jee! Nää hoitaa sen työn. Vittu, ne on hyviä. Well, I'll need to sharpen my cutlery anyway. Mä en voi vieläkään näitä myydä. Häh? Good Outoa. Kauan pitää odottaa, että ne voi myydä. No, Leoni on ainakin helppo tappaa. Yeah. Shrapnel! Lightning. Bowing. Eat some. Niin, syö vähän. You got it. Ei ookaan. I just got lost. I'm under attack there. Coming through. The enemy's middle tower has fallen. Oh, yes. Shrapnel! Aye. Dire's structures are fortified. The enemy's middle tower has fallen. We'll do it. Forward! Hard to ask. Oh, yes. Plus 58 voimaa ja sitten Heart of the Rask. Waiting in. Uhuhu. Nyt mulla on hyvät jutut käynnissä. Yeah.
Nyt sitten otetaan vielä Shiva's Guard. Nää. Armoria. Uhu. Coming through. Shiva's Guard on kyllä kätevä. Patsi Arcanum Scepter. Good idea. Sekin olisi hyvä, mutta mä en näe sitä tarpeelliseksi vielä. Mä menen ylälinjaa puolustamaan nyt. Siellä on aika kivasti tyyppejä. Onneksi mulla on tämä Plate Mailin iso panssari. It's not ready. Näin ja... Mä voin pitää tätä koko aika päällä, jos mä haluan. Choppers are looking sharp. Lähden pois. No menkää pois, saat. Right to it. Hyvää työtä. Siellä on 3000 kultaa. Tää on resepti. Sitten enää Mystic Staff, niin sitten on Shiva's Guard. Meillä on vain yksi kuollut. You got it. Vieläkään näitä ei voi myydä. Observer Wards. Jos mä tapetaan Bane. Sillä on Sight of 5 ja Necronomicon. Mä teen jo Shiva's Guardia. Mä teen Scepterin seuraavaksi. Niin saa Dismemberistä enemmän vahinkoa tehty. Time to make good breath more. I'll bring the soul to the land. Pikkasen silloin nyt kopioita tuolla Chaos Knightilla. Titanrilla tässä pelaa Lion hyvä. Et saatiin niistä edes yksi pois. Aye. Right. Whatever. Hi, hi. Heading out. Ne voi tappaa Roshani. Right. Your bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified. Your bottom tower has fallen. Mä en voi nyt tehdä niinku mitään. Milloin noin voi saatana myydä? Sillä on noin paljon kultaakin. Bane kuolee. Ja tääkin kuolee. Noin. Woohoo! Sillä on Kemi! Kemi! Mitä tää tekee? Wet more stones. Right to it. The enemy's bottom tower has fallen. Yes. Got it.
Yes! Forward! Here I come! Yeah. Heading out. Ah, yes. Carnage! Coming through. Niistä ei yksikään kuollu. Where falls my shadow, fells my blade. Sneaky. Täällä on 4 tonnia kultaa. Voiko tää lainata itemeitä? Very well. Toivottavasti voi, saatana. Regeneration! Mulla on vaan 58 voimaa. Mä tarvitsen enemmän voimaa. Power Threads. Otetaan Battleforin. Nice, sharp. In I go. Good idea. Toivottavasti tää toimii. Yes. Yes. Yes, yes, yes. Ei tää toimi. Me saadaan eka raksi. Mä sain enemmän voimaa, mulla on nyt 63 voimaa. Clear the chopping block. The enemy's middle barracks has fallen. Dire structures are fortified. Yes. The enemy's middle Yes, barracks yes, has fallen. yes, yes, yeah! Eka raksi, eka raksi, eka raksi. Here I come. Näin. Mulla on Shivascard. Yes.
Your top tower is under attack. Ärsyttävää. Näitä ei voi myydä. Täällä on niinku 4 tonnia kultaa. Ja me ei voida sitä käyttää hyväksi. Mutta me saatiin tää eka raksti. Radiant structures are fortified. Niillä on 4 katapulttia tossa. Your top tower has fallen. Hitto ja niitä, niillä on 4 katapulttia täällä. Voi vittu, nämä 4 katapulttia. Tää pitää piirityskätyri. Tekee ekstra vahinkoa. Puolustaa. Your top tower is under attack. Puolusta sitä tornia. Täällä on Desolator Black Empire Manta Style. Your top tower is under attack. Seaver guard. Oh jee, plus 15 pranssilla, plus 31. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Your middle barracks are under attack. Merde! Mulla on Shivascard. Nyt me saadaan tää. Mulla on tossa gemi. Kemeä joka puolella. Helvetti. Tässä on ihan vitusti näitä kriippejä. Me voitetaan tää. Mä hommaan ton toisen reaverin. Niin saa aivan vitusti näitä HP:tä kaikkea. Näin, vielä vähän kultaa. Moikka! Joo! Joo! Nää on taas kemi. Aamulla kestää näin kun voi respawnata. Taas alkupisteessä. Tän pitää tehdä Daedalus, että tulisi hyvä. Häh? I'm but a shadow. Oho. Keskellä tässä on vaan parakit enää. Tänne pitäis päästä nämä noin matalalla elämällä. Mä en usko, että mun tarvitsee. Se menetti vihun paljon elämää. Mene pois ja kuolet saatana. Hyvä sniper.
Joo, oikein sen hyökkäsi. Coming through. You'll look good with an apple in your mouth. I'll be chopping up double damage. Noni. Vittu 500 damakea. 600. Yeah. Voi lol. Nyt mä oon vaarallinen. Nyt tuhotaan nää tornit ja lopetetaan tää peli, saatana. Ihan liian kauan kestänyt. Dire structures are fortified. Sori, mut tää peli loppuu tähän. The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle tower has fallen. Jes, me voitetaan tää vittu alivoimalla! Mä en oo Ratsoriakaan nähnyt hetkeä. Yes! Woohoo! Hahaha! In your face, botit! In your face! Victory! Yes! Woohoo! Oh. Oi vittu, tämä kyllä oli. Kiitos kun katsoitte, toivottavasti piditte ja Tommi kuittaa ja ensi kerralla nähdään Minecraftin merkeissä ja heipä hei!